No niin, huomenta vaan ja hyvää päivää ja hyvää loppiaista kaikille. Hello ladies and playboys, boys and girls. Niillä 22 here is Sunday morning is 6. tammikuuta ja loppiainen tässä. Ja mä tossa liven vetäsin ja laitoin GoProonkin latautuun tossa ja mä liven tossa tein justiin. Ja sit mä yritin katsoa itselle vähän toppahousuja, semmosia hyviä toppahousuja. Te muistatte viime vuonna, kun mä kävin luistelemassa. Mulla oli tällaiset toppahousut, nämä hyvät tällaiset toppahousut, kun kävin luistelemassa. Niin kattokaas, mitä nytten kävi. Mikäs nytten kävi näitten housujen kanssa? Laitan kameran siihen, näytän teille, että mä laitan kameran siihen kuvaamaan, niin kattokaa. Jos te näette sieltä kunnolla, mä kiristän nää hyvin jalkaa. Nyt mä oon hyvin jalassa, niin tästä, kattokaa. On mehä. On tätä saadaan läskimahaan. Ei mene. Ennen meni. Vittu, ei mene. Ainoat mitä mulla on nyt kunnon housut. Kunnolliset housut on tässä. Tässä on meikäläisen ainoat hyvät housut. Ei purista, ei kiristä, niin on nämä. Ei näissä voi luistella. Ei nämä on luisteluhousut, nämä verkkarit. Kesäiset verkkarit. Nämä ei ole luisteluhousut. Et sellainen tapaus tällä kertaa, että nyt meni toppahousutkin vaihtoon saamaan. Eikä mulla ole toppahousuja. Eikä nämä ole pilkkihousut nämäkään. Nämä, että lähdetään pilkille verkkareissa. Hiiau! Että sellainen tapaus tällä kertaa. Ei ole toppahousuja meikäläisellä. Ainoat meikäläisen housut on verkkarit on ainoastaan. Nämäkään ei mahdu, vaikka mä kuinka löysäsin täältä. Näitä täältä takaa, näitä kiristyksiä, niin ei mahdu päälle, läskiä on mahassa, vituttaa, läskimahaa on aika paljon. Että tässä olisi ollut hyvät housut, hyvät ulkoilutoppahousut, mutta ei ole, kun ei mahdu päälle ja ne on ainoat hyvät, mitkä meikäläisellä toppahousut on jalassa. Ja mahaa on sen verran, että ei mahdu vaikka kiristää, mä uskon, että ne ei mahdu päälle. Ja tässä on meikäläisen ainoat hyvät housut, niin on tällaiset verkkarit. Ei näissä luistella, eikä myöskään mennä pilkille, että mä lähden pilkille verkkareissa. Ei mun oo pilkkihaalaria tai mitään haalariakaan, ja mitä mä laittaisin päälle, mulla ei mitään haalariakaan. Ja kunnollisia ulkoiluvaatetusta, meikäläisellä ei ole kuin talvitakki, mikä mahtuu päälle. Niin lähden nyt sitten liikkumaan, kun on vähän liikunta loppunut tossa, kun tuli mitta täyteen liikunnassa, tuli vähän sellainen seinä vastaan. Mulla kävi niin liikunnassa, että mä tykkään liikunnasta, tykkään ulkoilla, mutta mulle tuli seinä vastaan. Toi seinä tuli vastaan, kun ei ole ketään, kenen kanssa liikkua, kun ei ole kaikista semmoisiksi liikkujiksi ja pyöräilijöiksi, mä oon kysynyt niin. Ja mä mietin tossa justiin, puhuttiin VT:n kanssa siitä, että monta kertaa me käytiin pyörällä Tampereelle, me piti pyöräillä Tampereelle monta kertaa, mutta kun se jäi, sitä vaan puhutaan. Se oli vaan puheasteella, mutta sitä ei pystytty toteuttamaan. Mä yritin kysyä, että lähdetäänkö Tampereelle, ei pysty. Niin, kun ei päässyt lähteä, me kerran vai kaksi kertaa käytiin kesällä Tampereella. Et nyt kun kesä tulee, nyt pitää ottaa niskastakin ja käydä useammin pyörillä Tampereella, ihan uskomattomasti. Ja kerran, sit me käytiin kerran pyörällä tuolla Pirkkalan lentokentällä, käytiin kerran pyörillä, kerran siellä käytiin. Se jäi sitten siihen. Sen takia meikäläisellä sitä alkoi hermot menemään tuohon pyöräilyyn, kun ei ollut ketään pyöräilykaveria. Kenen kanssa pyörillä. Mä oon semmonen, että mä en vittis yksin pyörällä tuolla, kun mua alkaa itteeni. Niin se alkaa niin yksin liikunta vituttaa. Ihminen, se on siinä, että ihmisen ei kuulu olla yksin. Ihminen ei ole luotu olemaan yksin. Sitä vituttaa, jos on liikaa yksin. Sitten loppuu liikunnat ja loppuu kaikki. Ja sitten jos on liikaa yksin, niin se tarttuu kuitenkin siihen viinapulloon, kun yksin alkaa hermot menemään, niin sitten se tartutaan siihen
siihen viinapulloon ja alkoholiin. Se vie mennessä, jos liikaa on yksin. Pitäisi olla semmoinen, joka tsemppaa ja olisi hauskaa, että tsempataan toisiamme. Jos joku ei jaksaa, niin sitten toinen tsemppaa. Ja olisi semmoista yhteistä kivaa yhdessä. Yritän nyt yksin sitten tehdä siinä, kun ei kukaan ole sanomassa, että koita jaksa ja tsemppaa. Ja tulee fiilistä, kun ei ole semmoista, että kuka sinä olisi siinä kaverina tsemppaamassa. Sitten kun sä yksin oot, niin kyllä sinä rupeaa masentumaan niin saatanasti, kun yksin meet tupalla menemään. Näin. Mut semmonen tapaus. Ei tässä nyt sen kummempaa. Hyvin tässä menee muuten. Muuten menee ihan mukavasti, mutta tota läskimaahan on tullut tuohon aika runsaasti, eikä noi toppahus mene päälle millään. Että no niin, mä sen ainoa tuki ja turva, että mä pääsen ulkoilemaan, mutta nyt kun se tuki loppui, se turva lähti tai se tietty homma lähti, niin en mä nyt verkkareissa lähde luistelemaan. No, mä voin koittaa, jos mä verkkareissa luistelen, mutta on se kyllä karsee näky, että muut ihmettelee, että miten mä hiton kesäisillä verkkareilla luistelen. Ja sellaista. Mutta mä yritän tästä nyt lähteä vaikka ulkoilemaan tai jotain tällaista pientä tästä touhuttaa, mutta katsotaan nyt, minkälaista ulkoilua mä saan aikaiseksi tänään tai mitä mä nyt tässä teen sitten. Toivottavasti menis pilkille tai johonkin. Mä yritän katsoa siitä, jos mä lähden kävelemään ja kattoon paikkoja, että mitä tässä nyt on, niin verkkareissa ulkoilemaan, kun ei ole muita housuja. Mä en farkuissa lähde ulkoilemaan nyt. Että onneksi mun on talvitakkia ja tällaista talvitakkia päälle laittaa sitten. Ja sitten mä katson tuon mun kameran, että mulla on kamerassa akkua, niin mä pystyn sitten... Velatkaa hetki, mä tuun äkkiä takaisin. Että mulla olisi kamerassa akkua, niin mä voisin tällä ottaa kuvia ja tämmöstä. Ja silloin kun siihen aikaan, kun mä tämän Nikonin hommasin, niin mä en tajunnut sitä, että tässä ei ole sitä kääntyvää näyttöä. Tää olisi olla hyvä, jos tää LCD-näyttö olisi kääntynyt tästä tänne sivuun. Tänne sivuun se näyttö tästä kääntyy tänne sivuun. Sitten mä olisin nähnyt tästä sivusta, että näyttö kääntyy sivuun, niin se olisi ollut hieno. Tai sitten jos tää näyttö olisi kääntynyt tästä tänne ylös, mutta se olisi ottanut tuohon tähän sivuun, kun se olisi kääntynyt se näyttö, niin se olisi ollut hyvä. Niin, että onko tässä akkua kuinka tarpeeksi. On tässä nyt akkua jonkunlaisesti, mutta mä pistän tän hetkeksi. Mitä se... Oho, nyt lähti pois päältä. Niin, että akkua luikautetaan hetkeksi latautuun toi akku hetkeksi, niin... Jos toi akku nyt saatais latautumaan, niin mä voisin siitä ottaa vaikka valokuvia tonne ulos. Vähän kävelemään ja valokuvaamaan. Tää semmoista, jos tästä akku laturiin... Täällä akku pitää laittaa laturiin, niin mä laitan hetki. Joo, hetki. Meni vähän äkkiä jossa, niin... Nyt katsotaan tää akku sitten, tämä. Jos me saadaan sitä hetken ladattua tätä akkua tässä hetkin. Kello on sen verran, ettei tätä kauaa pysty lataamaan tässä, mutta... Jos saatais ihan hetken tää laitettua... Laitetaan se nyt tohon hetkeksi, niin... Noin! Jos se siinä vilkuttais hetken tätä akkua ja tollaista, niin ei tarvi sitten tuolla ihmetellä, että... Sulla on kamerasta loppuun tai tällaisesta järkkäristä tuolla ulkona, kun on pakkasta, niin loppu akku, niin ei ole välkyviä, ei ole välkyviä, akku meni. Sitten alkaa pännimään, kun ei ole lisää, mulla ei ole tähän kameraan. Se siinä on perseestä, se on se, että mulla ei ole lisää akkua tähän kameraan. Ei ole vara-akkua tähän kameraan, yksi akku ja sillä pitäisi pärjää. Niin kuin vähän kävi siinä eläinpuistossakin, kun käytiin pandoja katselemassa ja muita eläimiä. Ja mä katsoin aina kuvaa LCD-näytöltä. Niin arvaa, menikö se luikauksella se akku. Mä en tiedä, onko toi LCD-näyttö niin paha, että se kuluttaa akkua aika
luikauksen paljon toi LCD-näyttö tossa. Että jos se LCD-näyttö kuluttaa akkua sen verran, että se luikahtaa se akku tyhjäksi. Mä latasin kyllä akun täyteen, että mun oli kamerasta akku täynnä. Mutta ei mennyt kauaa, kun se rupesi heti huutaa HSN, että sun on akkus tyhjä, sun on akku tyhjä. Niin se rupesi vituttaa, että akku meni, se meni niin luikauksella tosta kameran akku tyhjäksi. Johtuukohan se toi LCD-näyttö syö akkua kuin mikäkin sienisaamari. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin vähän harmittaa, että läskimaha on tullut sen verran, että paino on sen verran, että okei, heikkoja hirvittää meikäläisen että läskiä on tullut, että meikäläistä hirvittää toi. Miten mä oon päästänyt itteni tähän kuntoon, niin se vähän hirvittää itteenikin. Nyt pitää ottaa itteni niskasta kiinni ja saada toi takaisin samoihin mittoihin kuin aikaisemminkin. Että läski lähtee. Näin. Ja sit on jäänyt toi kuntopyörälläkin polkeminen, kun alkanut vituttaa toi kuntopyöräilyminen. Mä en tiedä mikä siinä on, että mulla rupeaa, se vaan jotenkin ei vaan nappaa. Vaikka mä kuinka on kuntopyörä, niin jotenkin se vaan ei nappaa se. Mä yritän pyöräillä kuntopyörällä, niin siinä rupeaa jotenkin se. Mutta ei tässä sen kummempaa, niin mä lopetan tähän näin.